Moi! Mun nimi on Rasmus. Tässä videossa mä avaan 5 tämmöstä Euro 24 Germani, tämmöstä 5 tämmöstä futiskorttipakkaa. Tässä on nyt, missä näytetään vähän näitä. No otetaan nyt nää pois, niin mennään vaan ensimmäistä pakettia. Okei. Ihan hyvä. Okei. Oho! Tää on tämmönen aika hieno, tämmönen kiiltävä. Tääkin on tämmönen aika hieno, tämmönen hero. Tää aika hieno tämmönen veska. Ja tämmönen kroatialainen. Sitten tämmönen. Siis niinku nää hienot ainakin. Niin tässä on ne. Tässä on niinku nämä hienot. Ehkä nämä 2 on ne niinku parhaimmat. Ja kertokaa muuten kommenteissa, että mitä videoita mun pitäisi tehdä seuraavaksi. Tää video esimerkiksi, niin no tää ei ollut teidän kommentoima, mutta tää oli ihan mun mieli. Tää oli ihan, mä tykkään tehdä tämmösiä videoita muutenkin. No mennään vaan seuraavaa pakkaa. Okei, no eka tää. Sitten on tämmönen hollantilainen. Sitten on tämmönen. Oho! Aika hieno tämmönen kapteeni. Tämmönen kiiltävä. Oho! Aika hieno tämmönen hero, tämmönen Bernardo Silva. Mä en tiedä niin paljon näistä pelaajista. Oi. Nyt on hieno. Kattokaa tätä korttia. Nyt on kyllä hieno kortti. Mikä täällä on? No nää niinku kortit on väärinpäin. Carvalho, tämä tiedä, tää pelaa Real Madridissa. Tämmönen. Ja tämmönen. Nyt me ollaan avattu 2 pakkaa. Niin mä aloitan olemaan jo puolessa välissä kohta. Mä nyt laitan tähän niinku aika selvästi tähän ylös esille, että mitä hyviä tai hienoja kortteja on saatu. Okei. Kolmas pakka. Okei. Sitten no joo, tämmönen kortti. Oi. Nyt on hieno tämmönen Courtois, tämmönen. Onks tää nyt belgialainen tämmönen hieno kiiltävä? Tääkin pelaa Real Madridista. Se oli pitkään loukkaantunut. Oi, nyt teki aika hieno. Kattokaa kui kiiltävä. Tässä on vähän niinku tämmönen sateenkaarivärinen. Sitten taas tämmönen. Mä muistan, mä sain jossain vaiheessa tämmösen aika samanlaisen. Oi, tämmönen hero. Tääkin on aika hieno. Ja tää kortti oli muuten aika paksu, tää hero-kortti. Sitten taas joku kroatialainen, tämmönen ja tämmönen. Tässä siis tuli niinku näitä hyviä 3 korttia tässä. Mun lemppari oli itse ainakin tää Courtois. Sitten tääkin oli ihan hieno. Ehkä mun pitäisi niinku laittaa nää jotenkin kasaa, kun muuten tästä
ei ole enää näille korttien näyttelyille tilaa. Sillä nämä, mitkä me ollaan saatuja, niin vaikkapa, tai niinku nämä ei niin hyvät tänne sivuille. No. Sillä ollaan jo yli puolessa välissä. Lähdetään vaan 4 pakkaa. Sitten taas tämmönen. Okei, mä tunnen tässä aika paljon kortteja. Tuolla näkyy jo vähän kiiltoa. Okei, tämmönen. Oho, aika hieno tämmönen Captain. Onks tää Oblak? Eiks tää ollut... Kertokaa kommenteiksi. Eiks tää ollut Atletico Madridin pelaa? Tää Veska. Oliko? Okei, aika hieno taas. David Alba. Siis Alaba. Sorry. Onks tää taas David Alaba? Joo, tämmönen aika hieno myös. Oho. Tämmönen aika samanlainen kortti tuli aikaisemminkin, mutta tääkin on aika hieno. Tää ei ole niin hyvä, kattokaa. Tästä se ei ole niin hyvä, mutta kuitenkin. Okei, tämmönen. Sitten tämmönen vielä. Ollaan saatu ihan jonkun verran näitä hyviä kortteja. Kertokaa muuten kommenteissa, oliko tässä niinku jotain näitä, jotka ei ollut niin hienoja, niin oliko nämä kuitenkin hyviä kortteja tai hyviä pelaajia. Okei, no taas tämmönen viimeinen pakka. Eik, okei, tuon mä tiedän, se on Cityn pelaaja. Tämmönen. Oi, aika hieno, Captain. Kiihdytävä, okei, aika hieno. Oi, Grealish Hero, aika hieno, kiihdytävä. Oho, kattokaa kuin hieno tää Harry Kane. En ole kai vielä saanut mitään tän näköistä korttia vielä. No kuitenkin, tää on kyllä hieno. Ja kattokaa kuin hyvä toi ätäkki on tossa. 97. Okei, normikortti. Tässä taisi olla nyt tää mun kortin avaus. Korttipakkojen avaus. Niin tässä nyt näkyy vielä tälleen niinku nää kaikki. Mä nyt järjestelen nämä kortit tässä jotenkin. Yritän järjestellä nää. Niin sitten saatte nähdä nämä kortit vielä kerran. Ja ehkä mä teen muuten jossakin vaiheessa mikä ton nimi olikaan? Korttien esittelyvideon. Silloin mä esittelen niinku näitä mun futiskortteja justiinsa. Silloin mä ainakin tuun näyttää varmaan nämä kortit taas. Oi. Nyt tässä on nämä hyvät kortit. Voin näyttää tälle lähempää. Tämmönen hollantilainen. Sitten tämmönen Hero. Captain. Sitten oli taas tää Courtois. Sitten tää Oblak. Sitten tämmönen Hero. Tämmönen Bernardo Silva Hero. Tämmönen hieno kortti. Tämmönen Golden Goal Scorer. David Alba. Sitten Haka. No jos mä tiedän näitä pelaajia, niin mä en ole lausut näitä, koska mä en niinku osaa näitä lausutta niinku hyvin. Okei, Harry Kane. Tää oli kyllä hieno tää. Ultimate. Aika hieno ja muutenkin
aika hyvä. Ja sitten oli taas tää David Alba. Se tämmönen hieno. Sitten Grealish. Ja muuten, kertokaa mulle kommenteissa, mä en tiedä, mutta kun tässä Harry Kaneissa on esimerkiksi, niin on, niinku, kattokaa, tämä juttu, toi 12.5 M, niin mä haluan tietää, mitä se tarkoittaa, koska näissä kaikissa pelaajissa se. Ja nyt tässä on vielä, näkyy tälleen, nämä kaikki kortit. No tää video alkaa päättyä tähän. Ja tykätkää, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa mun kanava. Se olis moikka!